Mitäs niistä niin on? Nyt sieltä... Niin kuin sielläkin sen aikaista touhua, niin se oli Hattulan nimismies tai Tyrvännöstä se linja-auto kuitenkin oli ja se ajoi sitten ojaan. Niin. Ja peukot meni sitten valittamaan soittaa nimismiehelle, että no, se on vähän kännissä, että se on ajanut ojaan. Nimismies näistä, että katsotaan mentävä katsomaan. Ja sitten meni sinne ja meni sinne läheiselle mäelle sitten, mistä näki sen auton ja sanoi, että joo, kyllä ne oikeassa oli, kyllä siellä ojassa on, sanoi ja kääntyi takaisin. Siellä on koko lukista ja otettu ne asiat. Joo. Ja niitä oli kaksi veljestä ja sitten puhui toiselle veljelleen sitä ojaan ajoon. No mitäs ne selvissäpä menit ajelemaan, sanoi. Joo. Joo, onko noin... kun ajattelee sitten... Niin kun välillä on syksystä sieltä oikein liukkaat keliä, niin millä ihmeen niin pääsi mäestä ylös sitten silloin? No niin, sehän on sellaiset sattuman varat, että täytyyhän sitten pistää voida sannottaa välillä. No mistä sitä santaa otti? Silloin nyt pian sivussa ollut santaa niin kuin niin, nykyään. Se oli se, että siinä oli hevosliikennettäkin vähän ja kun on näki sieltä hevonen on pylähtynyt ja laskenut siihen jotain, niin mielellään ajoi siihen paikkaan, että siitä saa vääräntä karseita. Niin just. Kun on sellainen silo välillä niin, että se on niin turkasen liukasta. Joo, kyllä sitä välillä oli ja sitten siinä nyt oli samassa vaarassa nuo maitolanturit. Joo. Niitä pyydettiin sitten. Joo. Ja siitä niin kauan ollut, kun siihen aikaan kun et käy noita Palomaan ja noita, kun hän ei mitään valtiolla ollut. Niin. Palomaankin tie oli tällainen kupurainen, minä muistan sen aina kun käännyttiin Palomaahan, niin se on sellainen kupura, oli ihan jäinen. Ja jos vähän sivu olisi mennyt, niin ojassa olisi ihmisiä nauratti toiseen. Minä ajattelin aina, että ei luulisi tuossa naurattaa. Ei, jos tuli auto vastaan, niin kuin Järventaustan tiellä tai jossain, niin rupeat tekemään tietä. Ei siitä päässyt. Traktorikin tuli kerran ja sille ei ollut kuin 2-3 halkoa takana, yksi isäntä sieltä. Ja tiesi se tämän auton ajan. Ja tämä rupeaa ja hikivirtaa vaan ihmiset reagoi kauniisti vasta, mitä ei tämä mitään puhunut. Ihan oli tietehtävä, että pääsi ohittamaan. Joo. Niin kapeat oli tiet jo siihen joo, aikaan. laki on kanssa heiluttava Joo. kovasti ja siihen muu auttaa. Kun silloin aika paljon jouttiin muuttamaan nuo renkaat, silloin ne jouttiin muuttamaan tiellä nykyään, niin ne soittaa toisen autosten taakka. Ei sitä. Kerran oltiin menossa Niin Hämeenlinaan. tosiaan, kun auton renkas puhkesi, niin siinä oli tehtävä remontti siinä kohdassa. Ei ollut varaautoja eikä ne on sitten... Eikä vararengas oli, me oltiin Hämeenlinnaan menossa 9 lähti aamu siihen aikaan hetki, kun ajoitte ensimmäisen kerran. Ja siellä lähellä Hämeenlinnaa, suunnilleen 6 kilometrin päässä, niin oliko se etupyörä vai takapyörä? Etupyörä tietystikin. Ei kun takapyörä. Takapyörä lähti kokonaan pyörä pois. Joo. Lähti lentämään vaan ja ihmiset lähetettiin tuolla taksilla sinne kaupunkiin ja tämä sanoi mulle, että mun on löydettävä yksi mutteri sieltä välttämättä sieltä ojasta. Mä rupesin hakemaan ja mä ajattelin, miten tässä käy. Mä löysin sen ja se ruvettiin siinä remontteeraan ja muistan kun Rauhalan Arne sanoi vielä, että se ei osaa varmaan oikein autoansa hoitella, sanoi sitten. Ja siitä tuli meitille sellainen. Vähän sellainen nuonoa. Kyllähän se yhtä lailla hoiti, mutta kun ne autot oli sellaisia kuin ne oli. No ne juu. ei ollut niin kuin nykyaikana. Se on niin suuren kehityksen käynnissä autohomma jää. Täytyyhän siitä jotain olla. Kyllä. Että kyllä se vaikeutusa oli. Niin toihan vielä tuossa, että nää, kun kävin alakoulua, niin sillähän oli sellainen laulos tehty autotauli siellä, niin kuin lukkarin tiehaaras siinä
Niin, Oliko se Pekolalla? Oli Niin. Pekolan ensimmäinen auto. Se on Niin. joo. Joo, Minä siellä Ja ennen talli ollut minkälaista. niin kuin nykyisen Haagreenin tontin puolella siinä. Kyllä, tässä kulmassa. Niin siinä kulmat, just niin. Ja Lahdessa sitten, kun se oli vähän aikaa Lahdessa, kun me asuttiin Lahdessa 1 vuosi, niin siellä oli yhdenkin talon oli pihassa sellainen niin kuin joku lato vaan sellainen, niin sinne ajettiin se linja-auto. Joo. Halmeen talon oli. Tämä talli juuri sitä varten sinne kanttorin kulmaan, että kun ihmiset vaikka täytyy kävellä tänne Pekolaan asti. Niin, Sieltä, niin. jotka tuli Porvolasta. Ja Juu, niin Ja ne sitten pääsi se siitä sitten. toinen tavallaan kilpailija, joka siinä ennemmin ajoi se Saramäki, joka Multialta oli kotoisin, niin Niin. se oli taas siellä kanttorilla kortteerilla, se lähti kans sieltä. No niin, se sopi taas sitten Niin, se sopi sillekin. taas Se. paremmin. Niin. Mikähän sen Saramäen sitten, olisikohan, ai niin kuin se muuttikin toiseen paikkaan ja se paremmin se siinä. meni taas sinne Multialle takaisin. Ei se, siihen aikaan oli yksi, se tuli tuossa hienolla Procval-merkkisellä autolla Helsingistä, se oli joku, ei sekään tää kauan viihtynyt, kun silloin ei ollut tavallaan mitään lupia ollenkaan. Niin. Se tuli Lahteen ja sitten se ajoi kerran Orimattilaan ja kerran Vääksyyn ja kerran Koskelle. Niin. Sitten Orimattila saattoi olemaan enemmän matkustaja rupesi ajamaan sinne. Se kokeili. Se on siinä kaikki. Se on Niin, ei vapaata. mitään lupaa tarvitse Niin. siinä aikaan. Se on Pekolallakin yksi auto ensin pitkän aikaa vaan. Niin, oli ja se ajoi Järvelään ja ajoi Lahteen ja minäkin joskus kävin Järvelässä, kun sillä oli muita menemällä, niin noin. Se vei niin kuin asemalle Niin, junalla. junalle. Ennenhän se tuli postikin Järvelästä ja Niin. Niin tosiaan, joo. joo, se oli kaikki liikenne oli Järvelään, niin Lahteen oli. Järvelä oli likempänä. Ei Joo. täällä joka päivä lehteä saanut. Ja se tuli niin kuin toisena päivänä se lehti, kun se Joo. Järvelästä haettiin. Se tuli Järvelästä, että posti tuli joka toinen päivä suoraan, joka toinen päivä tuli Saarakkolan kautta. Niin. Saarakkossa ei saanut joka päivä lehteä. Se on niin kuin kaksi eri linjaa siinä sitten. Mutta Joo. kukas siinä, niin eihän se Pekolan auto sitten posti ja siinä oli joku muu, joka sen ajoi sitten. Niin, no joo. Minä muistelen niin kuin Pauluksen Väinö oli yhtä väliä aina siellä henkilökohtaisen jälkeen. Mutta sittenhän se muuttui siksi, että Pekolan autot toisen postin taas Lahden kautta. Niin, mutta, tuli niin. Minäkin mutta olin. sehän on sitten aika myöhemmin. Niin, se oli niin. Myöhemmässä vaiheessa sitten jo. Joo. Mutta sitähän ajelin täältä, muistelen Siikunkin ajaneen täältä Järvelä. Niin, no joo. Mutta se tuli joskus iltapäivän sieltä. Mä muistelen, kun me Virkkasella aina vartuttiin Etolasti postia, niin siellä iltapäivän vartuttiin. Taisi olla jossain 4 korvis, kun en mentiin muuta, mutta iltapuolta solku siellä aina on kauppa täynnä väkeä. Siihen aikaan muuten sellaakin usein sattui, että silloin kuljettiin lehmät ja kaikki pitkin tietä. No varmaan, Niin. niin. Esimerkiksi Syrjän takana, niin siellä oli aina lehmiä tiellä, se on siihen aikaan justiin mentiin siitä niin. Joo. Ja sitten siellä on sikoja myöskin. Ja Niin. sika, kun siihen seisottiin, sika meni köhnäämään itseään puskuriin, että kun ajoi sen pois, niin toinen oli sillä aikaa siellä köhnäämässä jo. Joo. Ettei sitä niin äkkiä kyllä Joo, niitä oli pilättäjiä siellä. On suuria taloja siellä Syrjän takana. Niitä lehmälaumeen kanssa, niin niitä sitten sai siinä. No kauheita. Kerran oli uima ajamassa ja tultiin ja tuli iso lehmälauma siihen. Se yksi lehmä oli niin kuin se olisi lähtenyt, mutta se tuli kuitenkin ja se jäi siihen auton alle. Ja sitten se seisottiin pitkän aikaa ja Uuno oli sanonut, että se on kuin painaja ja suunta aina hän muistaa, kun hän näki lehmälauman, kun Ja ne niin, kulki ne lehmät oli arvaamattomia kanssa. Että ne niin saattoi päätyä Joo, toisia se piti päädyt ja lopettaa ja joo. siellä on kanoja ja vaikka mitä. Kyllä on nyt hienosti, mutta ei siitä mitään tulisikaan enää tähän Niin, tässä vauhdissa kun ne menee, niin sinne Silloin, silloin Hämeenlinna ja Lahden välissä oli 2,5 tuntia, nyt se on 1,5 tuntia. Siitä on tunti pois. Tunti enempi aikaa, niin. Siinä vauhdissa.
Mutta tiet oli ja paljon huonompia, niin kuin ajattelee, että ei niitä hoito ollut Niin, ja keväällä kun oli tuo rauta, niin se oli, kun kellarin katto, se halkesi sitä keskeltä se tie ja kallistui. Joo. Mutta eihän ne autotkaan ollut niin painavia sitten kuitenkin. No ei ollut niin, että eikä siihen sellaisille teille olisi voinut näillä painavilla oikein mennäkään, kun ne silloin ollessa. Joo, ja siellä täytyy usein, siellä oli kirvet mukana autossa aina oli, ja noin otettiin kuusen oksaa sitten tielle välillä Niin, vahvisteeksi. oikein nousit sellaista Kirvenpettoaikaa. Niin, että se oikein kuohu, niin Joo. eihän se tahtoi jäädä siihen. Ajel niin, taka tietystihän se niin ajel Kalle Pekola itsekin sitä autoa. Joo, ajeltiin. Ja niinhän se toi tuolta Kutulasta se Paavo Pekola, niin taas ajaa koko ajan. Niin, ja se ajoikin sieltä, se oli taas sieltä Sairakalasta niin sinne. Viitaalaan taas mennä ja sinne. Joo, Viitaalaan ja sieltä Putulaan. Ei se tämän kautta ajanut koskaan. Ja se ei ajanut pitkään se Paulukset Väinö. Minä en muista, mutta ei se monta vuotta ollut. Ei se monta vuotta ole. Mä tiedän mistä se linja-auto hävisi, mutta sitten sen jälkeen se osti se henkilö, vaan se on Mooni-merkkinen. Niin. Sillä se ajoi sitä postiakin kai. No juu, sehän ajoi niin postia, joo. Kun se piti kauppaa kans, sillä on se linja-auto ja sitten se toi siihen kaupalleen tavaraa samalla siihen. Ai missä sen kauppa oli? Se oli siinä niin kuin Virtasen kauppalla toisella puolella tietä, niin vastakkaisen puolella Nikkilän. Se on se rakennus siinä nytkin vielä. Ai jaa, siinä kulmassa. Siinä kulmassa ja se oli tänne, siitä oli ovi tänne tähän nyt Nikkilään menevän tien puolelle. Joo, joo. Siinä on lovi. Jaa, niin minäkin muistelen vähän nyt sitä. Joo. Siinä. Se piti kauppaa samalla sitten ja se toisi tavaraa siinä sitten itselleen ja ne ihmisiä. Ei voida tuo autoliikenne kanssa, kun on nuo kyläkaupat vienyt mennessä. Jos vielä ajettaisiin hevosella, niin kyllä olisi kyläkauppakin vielä. No varmaan niin se Eihän on. ne voisi tulla niin pitkään. Ei vois. Virtasen Jallu ajoi hevosen sitten kauppatavaraa. Se ajoi hevosen kanssa Lahteen ja toi sieltä kuorma. Kävin minäkin kerran talvella hevosella hakemassa 2-3 öljytynnyriä Lönnruusissa, silloin mä olin sahalla, Niin. kun ei auto ollut. Niin sitten Lönnruusin sitten sahan puoltahan niin muistelinkin niin sitten, että kun siihen oli myllykin ja Siinä oli mylly ja saha. saha niin. Ja oli siellä sitten höyläämät. Ja höyläskin niin siinä vielä. Mutta onko se mylly käynnissä sentään aina siinä? Kyllä se mylly oli käynyt. Mylly enempi oli sitten. Ai joo. Kyllä siellä se oli, nimittäin täällä oli joka kylällä myllyt, se oli Kosken mylly. Joo. Sitten täällä oli taas Retolan mylly tässä, joka oli Leivulla. Ja Kävikö se mylly vesivoimalla vai sillä höyryllä sekin? kävi se silloin, kun siinä oli sellainen juttu, siinä oli turbiini ja se kävi vesivoimalla, mutta siinä oli sellainen hassu juttu, että jos vettä oli paljon, niin se putous oli liian pieni, se panttasi sieltä alta. Aha. Ja sitten taas oli vähän, niin se jaksanut pyöriä. Ne oli väliin molemmat yhdessä sitten, siinä oli sellainen lokomobiili siinä, sellainen katos laitettiin siihen ja sillä sitten käytettiin sitä. Joo. No se oli sitten, siinä oli niin kuin minäkin olin käyttänyt, eihän mulla mitään paperia ollut, mutta se oli niin kuin Mannila vastuulla, Mannila oli se. Niin, joka sitten oli, jonka nimissä oikein oli. Niin. Kun niitä käytiin katsastamassa tietysti joo. Niin, käytiin ja niitä sitten siinä oli tuo Koskisen Kalle sitten tuli kanssiin ja se kävi kyllä suorittamassa tutkinnon tuolla Mikkelissä, oli silloin sellainen höyrykoneiden insinööri.
Aha. Mutta Kalle Saaresta pistää kuolee, siitä on tullut kohta koneen käyttö. No tämähän siinä taas sahurina olla, vai oliko se aina tää Kantolan Aaret? Ei Vai Aaret, mikä se on se on? Mylläri. Tauno vaan oli. Aaret oli Mylläri. Ai se on Mylläri, jaa. Niin, ja sitten ei Tauno ollut missään, Tauno oli pikkuun. Tauno oli pienpoika, niin Joo, vielä. mutta sitten Saurina oli tuo Kantolan vävy, se Kumijoki. Sivanto. Sivano Vikke, Takka niin. Sivan terhan se silloin oli. Sivanto, se, jaa, No taas nyt on ollut. sinun Sivan, se oli Se muutti nimeä Sivanoksi. Ai se siinä, joo. Se oli Sahurina ja sitten siinä oli Päivisen Kalle ja väliin minäkin olin sitten kun se Koskisen kaatui siihen käyttää konetta. Vaikka minä hain sitä justiin sinne Sahuriksi, mutta sanoin ei hän Sahuriksi, mutta hän tulee Lokonfiiliä käyttää. Minä rupesin sitten käyttää, minä olen Sahurina, kun ja minä siinä kun talven minä menen taas pois. Niin. Ja minäkin olin sitten häntä Sahurina Vike, Sivannon Vike. Joo. Ja väliin siinä oli Päivisen Kalle ja Nisusen Vikke ja Aha. ketä kuuluukin oli. Niin kuin tuokin puhutoo Taanion pappa niin, että hänkin oli siinä joskus sitten, että, ja että hän laittoi siihen johonkin kettinkiin tuki, joka veti sen sinne Joo, ylös. siinä oli sitten yksi on repsikkana aina jos on. Niin, siinä hommassa on Joo, ollut. siinä oli rillitie sinne ylös, Niin. kettinkin ja siitä vedettiin vaan Niin. laajet päälle, niin se lähti menemään. Se veti sen tuki sinne Joo, ylös sitten. ollaan siihen velipoikakin ystäväliä. Oli silloin, kun se oli Jokelassa. Mä muistelen, että se olisi ollut vuonna 38, kun se palo, mutta olisikohan niin ollut, mutta on ihan niin kuin, mä olin tuo Jäämaan tiiltehtaan vielä, kun se palo oli siellä. Ja tossa toi. Niin kuin sen uusin saha palo. Niin. Ja minä olin siinä. Vierulan Kalle oli vielä siinä kanssa, sitä hakkas halkoja ja Kalle oli, ei sillä ollut lakkia, ei sillä ollut paitaa, mutta pyörä oli siinä, niin se Kalle onkas sen pyörän päälle ja niin turkaneesti kirkolle, Joo. ei se käynyt mitään päälle, vaan Mutta kyllä se voi olla sillä. Näetkö, mehän asuttiin, eikö me asuttiin jo silloin Tervalanmäen puolella sinä vuonna, kun 35 vuonna mentiin naimisiin. Niin, kyllä. se Ja oli. Risto oli suunnilleen 5 vuoden vanha, kun me tänne muutettiin. Että minä Joo, se olin on siinä, 38 sitten. minä olin siinä tulin siihen uimaan siihen joelle. Sinä päivänä justiin. niin. Me asuttiin Tervalanmäellä Onni-Tervalan paikassa, siinä vanhassa, missä on Onni-Tervalan paikka. Joo. Ja se yhtäkkiä hömähti palamaan ja minä muistan, kun toi Tauno juoksee, sitten hän asui siellä ja juoksee ja sanoi, että tulipalo ja lähtee ämpärin kanssa vettä sinne laittamaan. Kyllä se Joo. 38 vuonna oli. Ja sellaista syksyä, ehkä elonkorjuun aikaa taikka semmoista. Oli, mutta että uimavedet oli lämpöiset, että Niin, kesällä just, täytyy olla. joo, Kyllä niin, se voi että- olla elokuuta yhtä kaikki. Niin, että siinä niin ehkä elokuuta, Joo. taikka olisiko Mutta heinäkuuta, en oikein tiedä, joo. varmaan nyt sit muista. Ja siihen tuli sitten kauheasti ihmisiä ja laitettiin oikein Mutta sellainen kuiva vesi- aika se on. Joo, kyllä. Se jää mun mieleen nyt niin, että kun me käytiin uimassa siinä joella, me asuttiin tuolla ylhäällä. Ja sitten näissä, kun siinä on sitten höläämöä ja muuta, niin siinä oli niin kuivaa sitten Olihan tavallaan, se niin se koko meni, hökkeli niin kuin se oli puusta ja niin se menettää kohahti Joo. sitten. Niin. kyllä. Siinä joen toisella puolella oli tuo Etelä-Lasten perehylä. Joo, sitä en minä muistakaan, mutta Joo, se oli, minä olin pikkupoika, silloin me oltiin, siinä oli se on suurella vesirattaalla ja siellä oli sellainen paksu akseli tätä, ja me mentiin sinne vesipyörän sisään aina ja sitten laskettiin vähän vettä ja mentiin siellä ympäri. ai joo, heikitte siinä. Se jakso se vesi sitten pyörittää sitten niin, Kyllä että, se pöydä kävi että täydessä, väreet tuli. mutta me noin laitettiin vaan pikkusen auki, eihän me Niin, täyttä se saa vauhtia. säätää siellä. Ne on hienoja paikkoja ne. Joo, Nyt on kaikki sanottiin mennyt. tokeeksi, sitä ainakin. Joo, Siinä on semmoisia Kyllä. lankkuja, mitä hyvät pitää. Joo. Pari tukkia oli, jonka päällä on lauha pyörissä. Niin, Siitä mentiin yli ja tämä on Siinä niin siitä hieno tie. laskettiin tukkia siitä niin. keväällä. Ne muutti sen sitten sieltä sen Metolamiehet sinne myllyyn tykö sen. Joo, se on vielä sitten. Eikö toi Laineenkin ollut siinä, Arulaineen isä?
Oli, ja Joo. se velihän kuoli siinä, Se että poika. sitä saa siitä Se on näet siitä Lauri Niin, joo, sehän tosiaan, pärehöylästä. joo, kun sehän kai niin ihan laavisat senkin puolella. Niin, se kai oli. Ja siihen aikaan niissä oli tietysti mitään suojalaitteita eikä mitään, Niin. se on kaikki yhtä sanoo. Päästiin ottaa vaan rantasti. Joo. No siinä oli kans toinen perheylästä siinä Orvolon myllyssä. Joo. Siihen aikaan tappi päreitä, kun ne aina kattoja laittoi. No niin, joo, nehän olikin Se oli pelkät. tarkkaan katsottava aina, minkä pään niistä kastoi veripönttöön, että se tullut Joo, päin. se tuli niin päin, että se, ettei se vesi päässyt Niin. sinne menee sinne rasvoihin. Ja laitettiin Joo, punaiset. huolellinen otetaan se vastaan. Mm. Kyllä, ja paljon pärekattojahan ne olikin jo. Joo. Sehän ne vasta rupesi näet tekemään näitä sementtitiiliä ja sitten kuopakattoja. Joo, kuopakatto laitetaan vieläkin. Mut niitä ei enää niin Mutta kun tätä moottoripuolta nyt jos vielä muistetaan, niin onko sinulle yhtään mieleen jäänyt sellainen, että kellä tässä olisi ollut ensimmäiset niin kuin traktoria täällä? Että missä vaiheessa se tuli käyttöön? En jaksa muistaa, että tässä on olisi ollut. Olisiko tuo kartanoissa Kurjaloissa Luultavasti se oli Kurjalassa aika. Väikälästä? Niin siellä. Tää nyt niin kuin ne ei ole sen alan ihmisiä. Kurjalan Kalle kuitenkin meni traktorilla kylään ja noin rouva lähti perässä autolla, niin Kalle jo pellolle, rouva ei päässytkään pellolle autolla. Joo. Kalle on ehkä vähän sen liikutuksesta nauttinut muutakin kuin kansalaisilla. Niin. Kyllä. En yhtään muista, kellen toisi ollut tässä. Ja sitten noitahan nyt oli nehän on kai koko lailla jo Vuosalan vaihteen vehkeet, niin ne lokomotiivit. Niin, nehän oli ne. Vai olisiko ollut jo ennen? Kyllä ne oli höyrykoneet, ne on samaan aikaan tietysti kun on rautatietkin ja veturit jo. Niin varmaan, Joo. niin sehän on siihen samaan perustuu. Joo, Niin se on ollut viime Vuosalan puolella. Mutta että kuinka sitten nyt on levinnyt. Ja kuitenkin tämä oli englantilainen, onko se Ruston Proctor vai mikä se oli se aika täällä? Kun nämä talot käytti, katos noita puimakoneet Joo. hevonen, niitä tiedoksiaan. Että ei se niin äkkiä levinnyt, mutta sitten kuitenkinhan se tuli isompiin taloon voimakoneeksi se höyrykone. Niin, tuli joka tapauksessa ensin ja sitten alkoi ne maamoottorit Sitten tuli ne moottorit, Joo. jossa oli sellainen vesiastia, jossa tuli ähdytys. Joo, niin oli joo. Ja ne vapatti niin turkaisesti sitten joka vuosi Niin, kyllä. jonkinlainen ei niissä ollut mitään, ne on tavallaan jonkinlaisia diiseliä, koska niissä oli sellainen kuula, joka... Niin ne kuumesi tosiaan tuolla puoluslampuun sen ensin. Niin, ja sitten se sytytti sen aina. Se sytytti sen sitten, niin. Ja sellainen, ei ne sitten sammutellutkaan kesken. Niin, ei se sammunutkaan sepannut ainetta pois. Niin, se meni liikaa kun venyt piiloon. Joo, ja sitten niitä on kai sähkö, sellaisia viksveliä jo sytytyksiä sähkö. Niin, voi olla niin. Kun mä muistelen tuossa olleen, mä olin tuossa Maallan Paavolla, kun se tuli tähän koskelle yhden, että siinä oli, ja se oli aika turkasen aina, ja tuolla Pauluksella oli ikää, ja mä oon sit muuta, me Pauluksen ja tuotiin siihen Ruoppilaankin lainaksi, niin siinä tarvittiin oikein taas 3 miestä olla, kun sit pantiin Niin, no siinä Jotta olette paino sentä. Siinä oli niin mahtava paino se vauhtipyörä. Niin, mutta sitten kun mä olin siellä maalla, niin se nosti vaan, se oli niin riskiviä, niin nosti päästä pystyyn sen ja veti veden alle ja siihen yksinään sen vaan. Niin, Joo. ehkä ne oli tullut kevyemmäksi kyllä. Joo, ja se oli niin voimakas. Mutta niissä oli niin mahtava se vauhtipyöräkin, että sen, Niin, kun siinä oli kun se yksi silinteri, että se piti sen ei just tasaisen. Joo, että
Se olisi jakso- ollut muuten aika nitkimistä. Niin olisi, niin. Helvetti. Että silleen se väitellen koneellistui, kun minäkin olin niin sellaista koulupoikana, niin mä olin ajamassa hevosia, kun noita puintia tehtiin, niin ne hevoskierroksella Kyllä mä muistan mun käytettiin niitä Siinä puina. oli 2 hevosta. Minä olin kanssa Jokelassa, mutta Aini oli siellä, niin minä ajan hevoskierrosta. Niin. Se on toinen oikein laiska hevonen, se vaatii aina sisäpuolelle ja virkeämpi hevonen Se on ulkopuolelle. vähän liempi vasta. Se oli niin laiska Muistatko hevonen. sinä sitten siinä Jokelan kankurissa sitten minkälaisia voimakoneita ne käytti siinä sen kankurin käyttämiseen? se oli- Siinä höyrykone oli. Ei, se oli alkuun vesivoima. Jaha. Mutta en minä muista, tuliko siihen höyrykone sitten vai kuinkaan. Ei. No kun minä muistelen kuuleen sitten, että siinä olisi ollut höyrykone ja tämä Söderholmi käyttänyt sitten. Mutta Ei, se Söderholm oli tuolla isolla tehtaalla takatäällä. jaa, Hirvikonnalla. ai se on siellä, jaa. No, en minä muista, että täällä on se ja mikään sitten sellaista bensamuuttelia tuota No kanastamaan. sellaistakin niin kuin, että siinä olisi ollut sellainen moottori. Niin, Pakattaja kanssa sellainen sitten. on voinut olla, mutta yleensä ei vesivoimaa. Joo, Ei joo. ollut muuta kuin niitä kankastuolia. Kun noin sanot, että ei se aina ole jaksanut vähän vielä käydä. Niin voi kyllä olla nykyään. Kun oli kesä kuiva aika ja Joo, ja niin, ja se putous on aika pieni. niin. Että niin siinä tarvitsi käyttää sellaista. Mutta ihan se nyt oltaisi tuossa näissä myllyilläkin tässä, mutta on että toi Lainekin käytti apuna sitten sen Niin, moottoria. niin. Siinä papatti kans moottorin lisänä voimana vähän veden aikaa. Kyllähän niitä on juu, ja toi virssiauto homma, niin se ehkä alkoi, Eikö Pekolassa ollut ja Pyrssi? Oo. Sehän on ja. niin Pekolassahan oli Niin, virssi kanssa. ei ne oikeastaan, ei ollut pyrssiä, se joku osti auto ja se oli Niin. kotona asiat, sait sen tilata sitä. Sai sieltä, niin ei siinä mitään kummalkaan ollut. Eikä ne Ja mitään, niillä on omat taksat. niin, eikä ne mitään pyrssilupia ollut, eikä. Joo, eikä, Niin. eikä tietty mitään vahvistettua taksaa, sen piti Ei. hinnan minkä piti. Ja, Niin, ei siinä mitään takseja. Oliko ne ensimmäisiä taksin, kun niin kuin toi Elovirran Eskokin, sehän tuli sitten siihen, se nyt oli oikein taksi. niin. Mitäs siinä on Kyllä muuta? siinä kai tää Perttulan Pauli kans oli ja Aina vanhoja Pauli oli, Että Martin se- Pauli oli kotona, niin eihän ne kukaan täällä ollut. Ei. niin ei oikein tässä ollut, niin. Ja sitten se Alkala